Mono battle. Zero players ready. Eikö se on varmaan toi, että missä liigassa se on toi yhden ympärillä on tommonen timanttinen juttu. Ai niin, se on diamondi, se niin onkin. Kukka ei näistä on missä. Hyvin huomioon. Lahjattomat pellaa muuta kuin jotain mono battle. Just nimenomaan niin päin se menee. Niin se menee. Eikä, joku se tähän lähti jo. Ehana. Onko se meidän pullo voi? Eikä. Raven sä online. Sä olet Hellion. Eli liekkiauto. Pitäisi keksiä suomenkieliset nimet näille kaikille. Mitkä ei ole suomeksi lokalisoitu. niin silleen väkisin käännetty, niin kuin kaikki nykyisin on. Se on ihan lisää siihen pelinautintoon semmoista uutta. Mä nautin erityisesti, kun pelasin joskus tota, mikä se oli se autopeli, missä... Stunts. Ei. Tuorempi. Se oli vähän tuorempi. Se oli joku näitä kaahailupelejä, niin nautin siitä hyvin suuresti, kun siellä oli ihan jotain ihmeen nimiä, niin esimerkiksi joku törmä toiseen autoon, niin se saattoi olla joku supermäjäys tai jotain vastaavaa. Ei niin, siis se oli toi Burnout Revenge nämä näin. Just se Burnout, se oli joku revenge, olisiko ollut jopa joku. Joo. Supermäjäytys. Ne oli kyllä aika hauska. Mullahan on se leikkarilla. Näin muistelen. Tee ite Wallis. Eihän sillä kun tupla Hellion ja Hydralisken. Eihän tää nyt voi olla kovin paha. Ei voi mitään. Dai da dai da dai da dai da dai. SCV ready. Pitäisikö tää kymppiraksi kuitenkin vasta? In the rear with the gear. Yep. SCV ready. Kuule, vuolaile itekses siellä. Elää vuola. You gave in. Ai, sä oot siellä? Mitä? Minähän se? No niin, siellä oot. Täällähän minä olen, niin. Hyvä, että käytiin tääkin keskustelua. Eiks onkin? Mä oon ainakin paljon onnellisempi. Antakaa rahaa. Nyt en anna ainenkaan. Rhapsody. Hoho. Nyt vähän buildi kyllä menee pieleen kenties tässä, kun tekee näillä tämmöisillä askarteluilla tän. SCV ready. Askarteluilla? Niin, kun on alussa tota rahaa tulee hämyisesti ja sit tota jännää tapahtuu. Ei tiedä, mitä tekis. Niin. Se on kyllä totta. Huh? Go ahead.
Nyt mä varmaan sorun tyhmyyksiin, kun mä nyt en priorisoin noita fortresseja, kun äsken nauroin tyypille, kun ei ollut fortresseja, tuli turpaa. Mm-hmm. I hear you. Mitä siitä tarvii? Engineering painittaa tyyppiä. Joo. Ei tuu kaasua, niin ei tuu kaasua. No voinhan mä itseäni vähän tulla kantamaan korttia, niin keko. No ei mun tarvii enää. Kun mulla on tää extra barracks täällä. Se oli Tellion, niinhän se oli jo. Näinhän se. No. Onko siellä lentäviä? Ei. Ei kai, ei. Kohta on supplipokissa. Haluatko rahaa? Kyllä mä en varmaan saan dumpattua niitä kyllä. Tosta tuli vähän. Vähän. Vähän, muutaman sata. Ne meni kätevästi. Upgrade complete. Paljon toi maksaa toi? 150. Our allies are being attacked. Our allies are being attacked. I'm going. Ei meidän allied ole siellä mennyt miksikään, vaan muut menee. Will do. Our allies are being attacked. Not enough minerals. Ready to raise some hell. Oh yeah, not eka Raven tulossa. Upgrade. Heitä mulle kaasut, jos sulla on extra. Ei mulla oikee oo, kun mä vien tuplapäivityksillä kohta, niin... Mut saat sen jälkeen kyllä kaikki. Mä voin ruveta itse asiassa vaikka mainaamaan. Joo, eikö se nyt niin väliä? Mut jos sulla on ekstra mineraalia, niin nimittäin häviää ne. Aivan välittömästi menee Helioneen. Et mä oon saanut nyt productioni tässä ylös jo. Minä pistän vähän sen. Raven online. Online, online, online. Kaikki rahat menne. Eikä riitäkään. Miksi mä jäis tähän hengailemaan? Mä en tähän hengailemaan. Our allies are being attacked. Not enough minerals. Not enough minerals. Our allies are being attacked. Ready to raise some hell. En ymmärrä. Mitä? Kuka hyökkää? Minne? SCV ready. Yksi ykköset tulossa. Nyt mulla alkaa kertymään tätä. Mä mielellä otan kyllä vaihokseni tuota mineral che. Tuossa tuli vähän. Oh yeah. Ne meni. Anna. Oho. Palaa. Ei, tuohan saattaa tehdä jo vähän supluongelmiakin. Oh yeah. Looking good. Underway. 700! En lähetä. Our allies are being attacked. Not enough minerals. Our allies are being attacked. Ready to raise some hell. Our allies are being attacked. Complete. Not enough minerals. Vois kikuna. Not enough minerals. Additional supply. No voi helvetti, mä oon jatkuvasti supplies. Additional supply.
Additional supply depots. Sataa. Vitsi, kun ei yhtä ekstra rahaa. Tää on aina tässä pelissä tää. Rahaa. Sitten on yksi koko ajan, että oo, lähetä 500, lähetä 700. Mistä meidän nyt rahaa saa niin paljon? Ui, Joni lähetti. No, ne meni kaikki. Siis toi on just se ongelma, että siis mistä sitä nyt saa noin paljon rahaa. Tulee tälle tipluuttaen. No, mulla on satanen rahaa kuitenkin vaan, että... Ja mullakin. No niin, nyt lähdetään. Auko se ovet? Ei tarvii oikeastaan, ihan sama. Meni jo. Älä nyt riko sitä! Sieltä tulee hydraa! Hui! Just mikä kalteera hydraa? No, helionit. Autoturretit! Oh no! Sulje! No ei lää sit. Sunaa se nyt. Siihen ajovat! Aika taktiseen paikkaan ajoin. No. Our allies base is under attack. FTV ready. Our allies are being attacked. Not enough. Jolla oli queeni, näköjään. Yeah. In the rear. Ah, you scared me. Joni, it's Christmas. En ymmärrä. Katso kaasua, niin ymmärrät. En mä nyt rupee pieremään tässä. No, eikö se ollut ihan hauska juttu? No ei. Oli vähän väsynyt kyllä. Mähän oon väsynyt, että... Hetkinen, voiko näille reiveneille tehdä jonkun... Lisää jutu, voi. Not enough minerals. Our allies' base is under attack. Our allies are being attacked. TV ready. Huh? No perhana. In the rear with the gear. Oikeesti sä oot varannut sen mun kaasun siitä. Our ei kun sä oot... Joo. Mitä? En mä mitään tehnyt. Niin. Älä syyttele. Joo, sori, se oli mun vika täysin. Not enough minerals. Daylight's burning. Joo niin. Kerro. Ai, sori. Täältä tulee vähän se. Tosta pari tonne. Ai, sä luulit, se on sitä. Noinkin saatat asahan menemään. Meidän vaan aukasen tää sun portin sit. Ai. Our allies are being attacked. Ei, mulla ei muuten blue flamea ollenkaan. Onko se hyödyllinen? Vähän nolo. Ihan sama. Joni maksaa mun suurimman osat helioneista. Yks ja sama. Our allies are being attacked. I'm waiting on you. Our allies are being attacked. Our allies' base is under attack. Upgrade complete. Our allies are being attacked. Our allies' base is under attack. Not enough minerals. SCV ready. Not enough minerals. I'm in a heap of trouble. Our allies are being attacked. Oi, planetari. Hellion battle. Ei taida olla täydet päivitykset, kaveri. Sanoo mies, joka ampuu blue flame hellioneita normaali flameillä. Ei takerruta nyt. Our allies are being attacked. Ei
ei vaan sano kaveri, jolla ei ole sitä wallia, joka päästi noin kaikki läpi. Hei, come on, hei. Toihan oli sun homma hoitaa. No, viittitkö laittaa turreti tai pari tänne? Ei oo pakko. Enää kestää oikein hirveen kauan. Holy poop. No, mä pistän sitten Blue Flamein tulemaan. Our allies base is under attack. Tossa tapetaan kohta toi tukikohta varmaankin, että kannattaa vähän haastaa. Voi ei, mullahan loppuu. Täh! No, mun kaikki yksiköt kuoli, että taitaa olla vähän niinku menoa täällä. Voi ei! Äkkiä korjatkaa, Ihan kamala laki ainakin minulla. Tää niinku toimii silloin tällöin tää peli. Our allies are being attacked. Cinnamant. Our allies base is under attack. Ready to raise some hell. Cinnamant. What's going on? Our allies are being attacked. No, mun Blue Flame on täällä. Add on. Ihan ok. Research complete. Ready to raise some hell. Siis mitä? Sulta kuoli ukot vai? No income. Upgrade complete. Nyt mä oon ihan jäässä kyllä tässä, että mulla kuuli kaikki inkami tossa, että kivasti tappoivat kaiken. Oi, hyvä, ei. Että viet sen. Haluutko sä jotain rahaa? No kyllä mä varmaan kohta saan ruveta dumppaamaan sitä. Mulla on nyt tuotanto takaisin pystyssä, että kyllä mä saan tuhlottua. Mä pistin äsken sulle aika paljon jotain tuhansia teems. Kausua pisti ainakin tulee meidän niin paljon sitä tarvitaan. Vähän kasvutan tätä minun tuotantoa. Jaas, pitäisikö mun tehdä jotain? Oho! Onks meillä queeneja noin paljon? Queenit oikein pääsee edes käsiksi tonne. Toi onkin hyvä, kun se kriippaa eteenpäin. Oi oi, mun pitäisi olla siellä auttamassa niitä, mutta mä en ole. Samoin. Menkää! Liikkukaa! Lentäkää! Lentäkää! Queenit on aika hyviä nimittäin noita helioneita vastaan näköjään, kun ne ei oikein tee damagea, niin. Our allies base is under attack. Our allies are being attacked. Ready to raise some hell. Ready to raise some hell. Our allies ei ole kyllä hyvä tämä minun inkami nyt ollenkaan. In the rear with the gear. Our allies are being attacked. No, minulla meni ainakin niin penki alle kuin voi mennä. Aivan kauheeta. No, en minäkään sanoisi, että tämä nyt erityisen hyvin olisi mennyt. Jaha, jaha. No, mutta voitto tuli. Voitto tuli, että pätkähti. Performance. Score summari. Toiseksi viimeinen. Yeah. Miksi se näyttää tämän joku performance? Mitä hemmettiä tää se on? Mä en ihan ole varma. Tää on joku semmonen. No ainakin tää sun pitäis parantaa tuota average unspenttiä. Ai niin, kun tee enemmän. Niin ja Nikon ehkä pitäis parantaa tuota time supply capen. 2 minuuttia. Joo.
Nyt oli sulla APM paremmin. Joo, ihan kauhean korkea. On tää ainakin ehkä mielenkiintoisempi ruutu kuin tää Score-summari pelkästään. Niin. Mut ihan kiva toi performance, toi suplu-cap-juttu on ihan kiva.